toinen sotaharjoitus oli seuraavana kesänä 1939. Silloinkin tämä sotaharjoitus kulki kotikyläni Orjansaaren läpi ja pakeneva osasto meni taas edellä. Se meni sinne Orjansaaren ojastakin yliten sinne metsikköön, mikä oli Ahopalle-niminen metsikkö. Sinne menivät ja taka-ajajilla oli siinä Kirveen Matin talon puutarhassa konekivääriasemissa ja se ampui siinä konekiväärillä, papatti täyttä häkää ja konekivääri oli semmoisia leikkipatruunoitahan ne oli, ne patruunan luotiosatkin oli semmoista siniseksi maalattua puuta, onttua puuta luultavasti, että se hajosi heti siinä ammunnan jälkeen. Ja me pikkupojat oltiin siinä taas nohovana katsomassa tätä sotahommaa, tietysti innokkaana. Ja se oli kumma, että kukaan ei meitä komentanut eikä kieltänyt eikä käskenyt mihinkään, vaan me saamme pyöriä siinä ympärillä katsomassa ja käveltiin. Ja minäkin kävelin muun muassa sen konekivääri sarjatuleen edessäpäin, niin semmoisen 20-30 metrin päästä poikittain siitä, ja se on paljassa jaloissa, tuntuu oikein se ilman paineen tykytys tuntui iholla vaan, kun se siinä tykytti siinä. Ja no sitten ne pakenevat joukot menivät tosiaan sinne ojan yli Ahopalteelle päin, ja nämä taka-ajajat, konekiväärimiehetkin siinä, ne lähtivät takaa menemään, ja sitten tietysti niidenkin piti lähteä menemään sinne ojan toiselle puolelle pakoon, ja me pikkupojat pötkittiin vähän niin kuin etukenossa sinne ojan varteen maantien sillalle. Siinä oli Orjansaaren maantien kohta meni Orjansaaren ojasta yli, ja siinä oli semmoinen puusilta. Ei se ojakaan siinä leveä ollut, joku 3 metriä, ja sillan molemmissa päissä oli kaiteissa punaiset liput, siis 4 lippua, molemmissa päässä 2 lippua, ja se merkkasi siihen näille sotilaille, että silta on miinotettu. Mutta me pikkupojathan oltiin sillalla katsomassa sitten, että miten tämä sota jatkuu, ja sotilaathan ei uskaltanut ollenkaan mennä siltaa pitkän tietenkin, kun se oli miinotettu, vaan niihin piti kahlata ojan yli. Ja ojassa oli vettä sen verran, että ehkä polviin yli vähän enemmänkin, että kyllä housun lahkeet kastui ja saappaisin meni vesi, mutta siinä ne meni vaan, että pyssyt kalkahteli ja kilkatteli vaan, kun ne meni ja ajoivat takaa sinne metsikköön näitä sotilaita, pakenevia sotilaita, että kyllä sotahomma oli kova, mutta siinäpähän sotapojat, nuoret armeijassa olevat pojat, niin oppivat sotimista.